sodassa sotasairaalan lähettipoikana, jatkosodassa ilmatorjunnassa mukana. Ja veteraanien asumisasiat ovat lähellä hänen sydäntään. Ja tässä Rintamaveteraaniliiton pitkäaikainen puheenjohtaja Anni Toljamo, perheneuvoja, se on Aila Oksilan kanssa. Ja Antti Kari, viestintälaitoksen Eversti ja Tiina. Missä komea puhuva valokuvataiteilija Meeri Poutaniemi. Hän voitti vuoden lehtikuvaajan ja vuoden lehtikuvan palkinnot monessa kategoriassa. Tässä maanpuolustusliiton ja liiton puheenjohtaja. Maanpuolustus on vahvasti esillä. Slovakiasta Juraj Podhorski. Ja Santeri Lohi, Suomen nuorisovaltuutettujen liiton puheenjohtaja. Tätä Santeria vähän ujostuttaa tuossa, mutta hienosti poika kantaa mustaa pukua. Ja kirjailija Jari Tervo ja Kati Tervo. Ja siellä näkyy Juha Mieto, legenda, hiihtäjä. Niin mä halusin kans jollain tavalla tuoda sen oman keponi korteen. Mikä kouru? Either way. Ja sitten Ja täällä olemme päässeet selostavan puolelta tänne Sorsapuistosaliin.